hi, good day. Hei, hyvää päivää. Hello. What can I help you with? Hei, mitä saisi olla? I need milk and bread, please. Tarvitsen maitoa ja leipää, kiitos. Here is the milk and a selection of bread. Do you have any preferences? Tässä on maito- ja leipävalikoima. Onko sinulla mieltymyksiä? I'd like regular milk and whole grain bread, please. Haluaisin tavallista maitoa ja kokojyväleipää, kiitos. Certainly, here is the milk, and here is the whole grain bread. Anything else you need? Tietysti, tässä on maito ja tässä on kokojyväleipä. Haluatko muuta? No, this will be enough. Thank you very much for your help. Ei, tämä riittää. Paljon kiitoksia avusta. You're welcome. Have a great day. Ole hyvä. Hyvää päivän jatkoa. Hei hei.